Jonni Fredriksson on ruotsalainen, vuonna 1957 syntynyt, Västeråsista kotoisin oleva psykologi ja psykoterapeutti, joka sai hengitysvaikeuksien takia kuolemanreakokemuksen vuonna 2014. Hän kohtasi kirkkaasti loistavan valo-olennon, joka oli hänen kumppaninaan koko kokemuksen ajan, ja hänelle annettiin tietoa monista asioista, kuten maailmankaikkeuden luomisesta ja tarkoituksesta, sekä näytettiin maapallomme tulevaisuus. Hän sai kokea ei vain nykyisen elämänsä elämänkatsauksen, vaan myös 2 aikaisemman elämänsä. Ja tässä on paikallaan pieni varoituksen sana, sillä hän oli ollut edellisessä elämässään pieni juutalaispoika toisen maailmansodan aikaan ja koki hyvin julman kohtalon. Hänen kuolemanriakokemuksensa taustaksi kerron hieman Ruotsin aika ainutlaatuisesta hengellisestä ilmapiiristä. Ruotsia pidetään maailman kaikkein maallistuneimpana ja eniten tieteeseen uskovana maana. Ainoastaan 15% uskoo Jumalan olevan sellainen persona kuin mitä esimerkiksi kristinusko opettaa hänen olevan. Kristinusko on kuitenkin yhä läsnä ihmisten elämässä vanhojen traditioiden muodossa. Noin 80% ruotsalaisista luottaa tieteeseen ja uskoo sen selityksen maailmankaikkeudesta ja elämän synnystä. Monien mielestä henkisyys ja usko tieteeseen eivät kuitenkaan ole toistensa vastakohtia, vaan vastaavat eri kysymyksiin. Jopa puolet ruotsalaisista määrittelevät itsensä henkisiksi, muttei uskonnollisiksi. Tyypillistä heille on, etteivät he usko mihinkään oppiin, eivätkä ole kiinnostuneita jonkun uskon yhteisön toimintaan osallistumisesta, vaan heidän henkisyytensä on ennemminkin sisäänpäin kääntyvää. He uskovat henkimaailmaan tai korkeampaan voimaan, johon haluavat saada yhteyden. He etsivät elämän tarkoitusta, pyrkivät kehittämään itseään ja saavuttamaan tasapainon elämässään joogan, meditaation, mindfulnessin tai luontoyhteyden avulla. Tämä suomentamani koosti Jonnin kokemuksesta perustuu 2 hänen antamansa haastatteluun YouTube-kanavalla Bästa livet. Linkit niihin löytyvät oheisesta tekstistä. Kun Jonni oli 4-vuotias, hänen isänsä, joka oli lentäjä Ruotsin puolustusvoimissa, kuoli lentoonnettomuudessa. Silloin hänen äitinsä masentui syvästi ja alkoi kiinnostua spiritismistä, joten henkiset asiat eivät olleet Jonnille täysin vieraita. Myöhemmin hän kiinnostui aiheesta itsekin ja hänellä oli joitakin yliluonnollisia kokemuksia. Hän käänsi kuitenkin selkänsä täysin tuolle ajatusmaailmalle, kun alkoi opiskella psykologiaa. Jonni oli hyvin omistautunut terapeutin työlleen perheiden ja nuorten parissa ja teki aivan liikaa töitä. Pikkuhiljaa hän alkoi tuntea itsensä väsyneeksi ja sairaaksi. Lopulta hänellä oli jatkuva yskä ja hengenahdistus, joihin hän sai kyllä lääkitystä, mutta hänen voitinsa vain huononi. Lopulta syynä todettiin olevan kroonistunut keuhkoklamydia. Tuo bakteerin aiheuttama tauti on yleensä parannettavissa, mutta hänellä bakteerit olivat piiloutuneena keuhkoihin ja aktivoituvat aina, kun hän rasitti itseään. Esimerkiksi, jos hän kävi pidemmällä kävelylenkillä, hän oli kuumeessa seuraavat 3 viikkoa. Ja jos hänellä oli tunnin asiakastapaaminen, hän joutui lepäämään tunnin ennen kuin pystyi vastaanottamaan seuraavan asiakkaan. Lääkärien mukaan mitään ei kuitenkaan ollut tehtävissä, vaan hänen täytyi oppia elämään sairautensa kanssa. Sairastelua jatkui 3 vuotta. Lopulta hän ei enää kyennyt tekemään työtä väsymyksen ja hengenahdistuksen takia. Hän ei pystynyt nukkumaan makuasennossa, sillä oli tukehtua, joten hän torkkui istualtaan, heräten vähän väliä rajuihin yskänpuuskiin. Hänestä tuntui, ettei hän ollut nukkunut 3 vuoteen, vaan ainoastaan yskinyt. Hänen hengityksensä oli hyvin äänekästä, ja jotta hänen vaimonsa saisi nukkua, Jonni nukkui omassa huoneessaan.
Eräänä lokakuisena yönä vuonna 2014 hän heräsi taas siihen, ettei saanut henkeä. Hädissään hän otti vahingossa lääkkeensä väärässä järjestyksessä. Ilmatiehyöt eivät auenneetkaan, vaan supistuivat. Hän tunsi tukehtuvansa ja kuuli, kuinka sydämen syke hänen rintakehässään hidastui hidastumistaan. Hänen ruumiinsa joutui äärimmäiseen hälytystilaan, kun se taisteli epätoivoisesti pysyäkseen hengissä, mikä oli kauheinta, mitä Jonni oli koskaan kokenut. Yhtäkkiä hän tajusi, että ääni hänen rintakehässään oli vaiennut. Sydän oli pysähtynyt. Hän ehti vain ajatella, oh shit, olen hukassa. Ja sitten hän vain antautui. Tämä on Jonnin kertomus. Silloin huone muuttui kuin taikaiskusta. Tavalliset IKEA-verhot, vanha kaapisto ja huoneen seinät alkoivat yhtäkkiä väreillä. Kaikki näytti elävältä. Se oli uskomattoman kaunista. Olin haltioissani tuosta kauneudesta. Ihoni nousee yhä kananlihalle, kun ajattelen sitä. Olin niin lumoutunut kaikesta, etten ollenkaan ajatellut, että sydämeni oli juuri pysähtynyt. Kun katsoin kattoa, näin siinä olevat atomit. Näin niiden sisälle. Ne elivät. Sitten katto muutti muotoaan ja vaaleni. Siitä muodostui valtavan suuret, rakastavat kasvot, jotka joko lähestyivät minua tai minä lähestyin niitä. Joka tapauksessa lähestyimme toisiamme niin, että lopulta melkein kosketin kasvoja. Tunsin olevani suunnattoman rakastettu. Olin ekstaattisen onnellinen potenssiin 5 miljardia. Se oli jotain aivan uskomatonta. Kaikki tuntui kuitenkin hyvin luonnolliselta, enkä ollenkaan ajatellut, että juuri äsken olin kokenut elämäni kauheimman kokemuksen, ja nyt olin onneni kukkuloilla. En osannut yhdistää noita kahta asiaa toisiinsa. Sitten olin toisessa paikassa. Kerron tästä ikään kuin tapahtumilla olisi ollut jokin järjestys. Mutta ne eivät tapahtuneet järjestyksessä, sillä siellä ei ollut aikaa. Mutta miten ajattomuutta voisi kuvata? Tapahtumat etenivät ikään kuin polveileva keskustelu. Sellainen, joka rönsyilee asiasta toiseen, mutta samanaikaisesti. Edessäni seisoi valo-olento. Hän oli kirkas kuin 1,000,000 LED-valoa, mutta kykenin erottamaan hänen ääriviivansa, kuten nenän. Kasvojen ilmeet näin ohuina viivoina. Olin yhä Jonni, oma itseni, ja kuitenkaan en ollut lainkaan hämmästynyt siitä, että näin niin äärettömän kirkkaasti loistavan olennon, sillä tunsin tulleeni kotiin. Tunsin oloni täysin kotoisaksi. Tuntui, kun olisin herännyt unesta, kuin kaikki elämäni kokemukset olisivat olleet unta. Olin hereillä. Olin oikeassa kodissani ja suunnattoman onnellinen. Tunsin, että kohtaamani valo-olento oli miespuolinen. Voin vielä tänäkin päivänä kuvailla, millainen hänen äänensä oli, jota en kuitenkaan kuullut korvillani, vaan sisälläni. Hän tiesi minusta aivan kaiken. Jopa jokaisen ajatuksen siitä lähtien, kun synnyin, aina tuohon hetkeen asti. Ja jotenkin vain tiesin, että hän oli ollut aina kanssani. Hän kohteli minua kuin olisin ollut parasta, mitä hän tiesi. Hän oli hauska ja hieman kiusoitteleva minua kohtaan, mutta teki sen rakastavalla tavalla, kuten kaikkein paras ystävä. Sellainen, joka vähän naljailee sinulle samalla kuin rakastaa sinua. Hän oli erittäin hyvän tuulinen ja nauroi paljon. Olin täysin hänen pauloissaan. Samalla kun juttelimme, katselin etämpänä olevaa niittyä ja siellä liikkuvia pitkiä valoja. Olin vain täysin haltioissani kuin pieni lapsi ja tajusin vasta myöhemmin, että ne olivat ihmisiä. Oikealla puolellani oleva ryhmä oli todella suuri. Hieman kauempana vasemmalla oli paljon pienempi ryhmä.
He kaikki olivat kääntyneinä minua kohti, joten minusta tuntui, kuin olisin ollut näyttämöllä. Tunsin olevani suunnattoman rakastettu ja täysin hyväksytty juuri sellaisena kuin olin. Olin yhä minä, mutta kuitenkin ikään kuin kahteen jakautunut. Osa minusta tunnisti kaiken. Toinen osa oli hämmästynyt ja sanoi vain koko ajan, "Vau!" Minulla ei ole aavistustakaan, oliko minulla jalkoja. Näin kaiken kuten ennen, mutta paljon tarkemmin ja selkeämmin. Pystyin näkemään täysin vaivattomasti myös kaiken kaukana horisontissa. Kumppanini siirtyi viereeni ja eteemme aukeni ikään kuin suuri, kolmiulotteinen elokuva. Kävimme yhdessä läpi elämäni syntymästä lähtien aina siihen päivän asti, kun saavuin tuohon paikkaan. Sain kokea kaiken uudelleen. Kaikki, mitä olin tuntenut, ajatellut ja tehnyt. Kaikki, mikä oli huonoa ja mikä oli hyvää. Joten se tuntui 57 vuodelta. Tajusin, kuinka paljon minulta oli jäänyt huomaamatta. Tuntui, että olin elänyt elämääni kuin puoliunessa. Olin suorittanut, näkemättä kuinka muut ympärilläni voivat. Kun tunsin syyllisyyttä teostani ja kun olin surullinen ja voin todella huonosti, minun vuodatettiin vielä enemmän rakkautta ja hyväksyntää. Minut kiedottiin rakkauteen. Koin kaiken 3 eri tasolla. Koin elämäni niin kuin olin sen kussakin hetkessä kokenut. Ja samanaikaisesti olin se, joka tarkkaili tuota elämää. Olin siis 1-vuotias samalla kun katselin tuota 1-vuotiasta. Olin myös kaikki, jotka olivat mukana kussakin tilanteessa. Koin sen, minkä he olivat kokeneet. Olin heidän sisällään. Esimerkiksi kun synnyin, olin oma itseni, mutta myös kätilö, joka auttoi synnytyksessä. Nyt se kuulostaa oudolta, mutta elokuvaa katsellessani se tuntui täysin luonnolliselta. Tärkeissä kohdissa elokuvaa hieman hidastui ja tilanne ikään kuin zoomattiin. Zoomauksen kohde ja se, mistä kaikessa oli kyse, oli se, mitä olin kulloinkin oppinut. Olinko ollut rakastava vai olinko haavoittanut jotakuta? Olivatko seuraukset olleet negatiivisia? Kun olin ollut ystävällinen, sanonut esimerkiksi täysin tiedostamatta jotain ystävällistä jollekulle, sain nähdä, kuinka paljon se merkitsi tuolle ihmiselle ja kuinka se vaikutti hänen elämäänsä. Sain nähdä kaikki tekojeni seurausvaikutukset. Kun olin keskiasteella, luokallani oli tyttö, joka pukeutui hieman toisin kuin me muut. Hän oli erilainen. Jotkut luokan pojista kiusasivat häntä jatkuvasti. En ollut mikään kovis, vaan oikeastaan aika herkkä poika. Halusin kuitenkin kuulua noihin vahvoihin, rehvasteleviin tyyppeihin ja kohtelin tuota tyttöä samoin kuin he. Elämänkatsauksessani sain kokea, mitä hän tunsi. Tunsin, kuinka me haavoitimme häntä, murskasimme hänet. Koin, kuinka se vaikutti koko hänen elämäänsä ja kuinka hän joutui käymään terapiassa tekojemme takia. Se oli koko elämänkertaukseni vaikein kohta. Tunsin suunnatonta syyllisyyttä. Tuo kokemus on yhä vielä elävänä minussa. Se ei koskaan häviä. Minusta tuntui, kun olisin pilannut koko elämäni ja sanoin, olen epäonnistunut. Kumppanini naurahti ja sanoi hyvin rakastavasti, mutta sinähän olet ihminen. Sinun on mahdotonta tehdä kaikkea täydellisesti. Tärkeintä on se, mitä opit, ja se on täydellistä. Sinä olet täydellinen. Kun ymmärsin, että kaikista puutteistani huolimatta olin rakastettu, että olen hieno ja hyvä juuri sellaisena kuin olen, suunnaton onni täytti minut. Opin elämän katsauksesta, että tärkeintä on se, miten kohtelen toisia ihmisiä. Mutta yhtä tärkeä on myös se, miten kohtelen itseäni. Rakkaudettomuuteni tai kovuuteni omaa itseäni kohtaan
oli yhtä merkityksellistä kuin jos olisin kohdellut toisia samoin. Opin myös, että tärkeitä eivät olleet ainoastaan sanat ja teot, vaan myös ajatukset ja tunteet. Se oli erittäin opettavaista. Sitten hän kääntyi puoleeni ja sanoi, haluaisitko kysyä jotain? Minulla oli valtavasti kysymyksiä, joten olin erittäin iloinen saadessani tilaisuuden esittää ne. Sanoin, olen koko elämäni ajan tuntenut jonkinlaista pimeyttä itsessäni ja käynyt usean vuoden terapiassa ymmärtääkseni, mistä tuo sisimmässäni oleva kipu ja suru johtuu. Luulin sen johtuva isäni kuolemasta ja olen työstänyt sitä. Mutta minussa on yhä sama kipu ja pelko. Silloin sain kokea edellisen elämäni. Olin siinä juutalaispoika nimeltä Piotr. Synnyin Varsovassa, Puolassa vuonna 1939. Äitini nimi oli Ester. Kun olin alle vuoden ikäinen, isäni ammuttiin kuoliaaksi. Olin kuitenkin lapsi ja elin omassa onnellisessa kuplassani. Kun leikin ulkona toisten lasten kanssa, ihmettelimme keskenämme, miksi aikuiset olivat niin vakavia. Vuonna 1944, kun olin 5-vuotias, minut ja äitini vietiin Treblinkkaan. Sinne saavuttuamme meidät vietiin kaasukammioon, jonne sulottiin niin paljon väkeä, että vartijoiden oli vaikea saada ovea kiinni. Olimme kuin sillit purkissa. Minut työnnettiin sisään viimeisenä. Olin aivan oven vieressä ja pystyin näkemään hieman valoa ovenraosta. Kauhu valtasi minut. Olin äärimmäisen peloissani ja äitini oli niin paralysoitunut kauhusta, etten saanut hänen minkäänlaista kontaktia. Sitten sinne pudotettiin jotain katosta ja kaikki alkoivat huutaa ja kiljua. Hetken päästä kaikki äänet hiljenivät. Mutta minä en kuollutkaan, mikä ehkä johtui paikastani oven vieressä, mutta olin pökerryksissä. Sitten ovet avattiin ja kaikkien kaasukammiossa olleiden ruumit lastattiin suuriin kärryihin. Vietiin valmiiksi kaivetun suuren kuopan luo ja heitettiin sinne. Kun minut heitettiin toisten ruumiiden päälle, aloin kiljua. Kuulin, kuinka joku karjaisi saksaksi. Hiljentäkää tuossa. Sitten päällemme kipattiin suuri määrä maata traktorilla. Silloin näin tunnelin päässä loistavan valon. Ja siihen päättyi tuo elämänkatsaus. Tuon äärimmäisen kauhun kokeminen oli järkyttävää. Minut kiedottiin taas äärettömän suureen rakkauteen, mikä tuollaisen kokemuksen jälkeen tuntui todella voimakkaalta. Lapsena olin pelännyt sotilaita ja isäni sotilasuniformua. Tuntui siis melkein siltä, että tuo aikaisempi elämäni oli ikään kuin jatkunut ja että isäni kuolemakin kuului siihen. Joku kuoli ja oli surua. Olin musertua surun ja epätoivon alle. Kysyin, miksi tuollaista tapahtuu? Silloin minulle näytettiin se elämä, jota olin elänyt ennen vuotta 1939. Sitä ei näytetty kokonaisuudessaan, vaan sain nähdä vain pilkahduksia siitä. Oli ensimmäisen maailmansodan aika ja olin saksalainen upseeri. Olin hyvin ylimielinen, kaupungin koppavin tyyppi, ja pidin itseäni komeana. Uniformuni oli aina moitteeton. Minulla oli kaunis vaimo ja paljon hienoja tavaroita. En piitannut lainkaan muista ihmisistä ja uskoin itsestäni hieman liikoja. Olin vain alempi upseeri, mutta halusin kenraaliksi. Kun johdin joukkojani taisteluun, uskoin olevani kuolematon. Sitten jokin räjähti ja ruumiin osani lensivät joka ilmansuuntaan. Olin joko astunut miinaan tai minun oli osunut pommi. Siihen loppui tuo elämä. En pitänyt tuosta ihmisestä. Tuon todella epäsympaattisen miehen luonteenpiirteet tuntuivat kuitenkin jotenkin tutuilta.
Tuon elämän näkeminen auttoi minua ymmärtämään itsessäni olevaa hieman koppavaa puolta, jonka olemassaolon halusin kieltää. Minussa oli myös toinen puoli, joka tunsi suurta avuttomuutta joidenkin asioiden suhteen. Tuon elämänkerran jälkeen pystyin päästämään irti noista molemmista ominaisuuksista. Tuossa paikassa, jossa olin, koostuin kaikista aikaisemmista elämistäni. Olin paljon suurempi olento kuin mitä olen täällä, jossa olen vain pieni siru. Noiden 3 elämänkatsauksen jälkeen ymmärsin, mitä lähelläni olevat valo-olennoista koostuvat ryhmät olivat. Pienemmässä ryhmässä olivat ne ajan tuolle puolen siirtyneet, jotka olin tuntenut tässä elämässä. Suurempi, suorastaan valtavan kokoinen ryhmä kuului puolalaiseen elämääni. Tuon suvun on täytynyt olla valtavan suuri. Minulle ei annettu kuitenkaan mahdollisuutta puhua kenellekään heistä. Sitten se, miten koin itseni ja ympäristöni, muuttuivat. Näkökenttäni oli yhtäkkiä 360 astetta, mutta jotenkin tuntui aivan luonnolliselta nähdä kaikki samanaikaisesti edestä, takaa, ylhäältä ja alhaalta. Keskustelimme maailmankaikkeudesta, muista maailmoista ja muusta sellaisesta. Sain tietää, että on vain yksi tietoisuus, jossa kaikki, mikä on olemassa, on yhteydessä kaikkeen. Tuota tietoisuutta voi kutsua Jumalaksi, maailmankaikkeudeksi tai joksikin muuksi. Pyysin, että jos alkuräjähdys oli totta, haluaisin nähdä sen, ja niin tapahtui. Minulle kerrottiin, että se ei ollut ensimmäinen eikä ainoa alkuräjähdys, ja että maailmankaikkeuden rakennusmateriaali on rakkaus. Tuo rakkaus on voima, ei tunne. Koemme tuon voiman täällä rakastettuna olemisena. Tuo rakkaus on kuin kvanttifysiikan kenttä, jossa luodaan sekä näkyvä että pimeä materia. Rakkaus on luonut meidät ja on se tietoisuus, joka yhdistää kaiken koko maailmankaikkeudessa. Kaikki koko maailmankaikkeudessa tietävät kaiken minusta ja sinusta. Kaikki muodostavat ikään kuin kudoksen, ja se tarkoittaa sitä, että olemme sidoksissa kaikkeen elävään. Päätös maailmankaikkeuden luomisesta tehtiin tuonpuoleisessa maailmassa, joka on kotimme, johon me kaikki palaamme. Maailmankaikkeuden tarkoitus on kehitys, että se kukoistaa ja kehittyy rakkaudessa. Luomisen seurauksena kaikilla luoduilla on sisällään pala luojaa, pala rakkautta ja valoa, luomisen kipinä. Olemme luovia olentoja. Itse asiassa kaikki luominen tapahtuu täällä, materiaalisessa maailmassa. Kun tulemme tänne, unohdamme kotimme ja aikaisemmat elämämme, pystyäksemme aloittamaan puhtaalta pöydältä ja löytämään olemisen uudelleen. Tarkoitus on, että saamme mahdollisimman paljon kokemuksia. Ja rakkauden täysi ymmärrys vaatii sen vastakohdan tuntemista. Siksi maailmassamme tapahtuu myös pahoja asioita. Vaikka emme täällä muistakaan kotiamme, syvällä sisällämme on jumalallinen kipinä, joka keskustelee jatkuvasti kanssamme. Pystymme kuulemaan sen, kun rentoudumme ja unohdamme hetkeksi egomme. Tuon keskustelun avulla luominen tapahtuu jokaisen meidän kauttamme koko elämämme ajan. Ja mitä enemmän ymmärrämme, sitä enemmän pystymme luomaan. Maan päällä tapahtuvassa luomisprosessissa saatu tieto siirtyy ajan tuolle puolelle. Sitä voisi verrata tietokoneella työskentelyyn ja tiedostojen pilvitallentamiseen. Pilvi on säilytyspaikka. Siellä ei tapahdu paljoakaan. Luominen tapahtuu tietokoneessa. Kaikki kehitys tapahtuu täällä, materiaalisessa maailmassa. Ajan tuolla puolella on kaikki tieto menneestä, nykyhetkestä ja tulevaisuudesta. Siellä ollessasi tiedät kaiken, mutta et voi tehdä sille juuri mitään. Meistä kotiin meneminen on parasta mitä on. Siellä taas nähdään, että kaikkein hienointa on syntyä tähän maailmaan, elää elämää ja olla mukana luomassa parempaa elämää, parempaa maailmaa ja maailmankaikkeutta. Luomme tulevaisuutta niillä ajatuksilla,
mitä meillä on tulevaisuudesta. Vaikutuksemme on paljon suurempi kuin luulemmekaan. Jossain vaiheessa minut vietiin paikkaan, josta näin kauempana ikään kuin tummia pilviä. Alueita, joissa ei ollut valoa. Ymmärsin, että ne olivat eräänlaisia karanteenialueita. Niissä oli ihmisiä, jotka samaistuivat täysin ruumiiseensa ja Ekon ajatusmaailmaan. Luulen, että se oli ainoa mitä on. Heillä ei ollut minkäänlaista kontaktia kauneuteen ja itsessään olevaan jumalalliseen kipinään. Kuollessaan he eivät olleet halunneet päästää irti ruumiistaan, vaan jatkoivat kuin olisivat olleet yhä siinä. He eivät halunneet päästä irti pakkomielteestään väkivaltaan, seksiin, huumeisiin tai johonkin muuhun. He olivat yhä yhtä vihaisia, epäluuloisia ja pettyneitä kuin olivat olleet eläessään. He vihasivat rakkautta siksi, että he kiersivät rakkauden itseltään. Tuo karanteeni näytti hyvin epämiellyttävältä paikalta. Sain kuitenkin tietää, että kukaan ei olisi siellä ikuisesti. Noiden tummien alueiden ympärillä oli valtavan suuria valoolentoja, ja voi olla, että ne olivat enkeleitä. Ne eivät näyttäneet ihmisiltä ja olivat paljon suurempia. Sitten näin, kuinka yhden tumman pilven sisällä alkoi tuikkia pieni valo. Oli kuin joku siellä olisi sytyttänyt tulitikun. Silloin pari suurta valoolentoa sukelsi pimeyden keskelle ja haki tuon pienen valon sieltä pois. Mitä kauemmaksi pimeydestä se tuotiin, sitä kirkkaammin se loisti. Se näytti ylöspäin kohoavalta tähdenlennolta. Se oli sitä sunnatonta vapautumista, kun tuo ihminen sai kohdata rakkauden. Sain nähdä myös tulevaisuuteen. Juuri nyt olemme tilanteessa, jossa vanhat arvot taistelevat olemassaolostaan, vastustavat muutosta. Lähitulevaisuus ei tule olemaan kovin mukava, mutta mitä sen jälkeen seuraa, on uskomattoman upeaa. Se, kuinka nopeasti tuo ihana maailma toteutuu, riippuu täysin meistä. Ja se olisi voinut tapahtua jo kauan sitten, jos ihmiset olisivat valinneet pelon sijasta rakkauden. Tulevaisuus ei ole koskaan kiveen hakattu. Me luomme sen. Jos olemme huolestuneita ja pelokkaita, luomme enemmän pimeyttä. Meidän tehtävämme on valita rakkaus ja valo. Voimme valita olla pelkäämättä, valita rakkauden. Henkiolentoina pelko on meille täysin tuntematon käsite. Kodissamme ei ole olemassa pelkoa. Ja kuolemanreakokemuksen saaneille onkin tyypillistä, että he menettävät kuoleman pelon. Täällä olemme kuitenkin elämässä, jolla on primitiiviset tunteet ja vietit. Se tuntee pelkoa. Siksi teemme usein vähemmän hyviä asioita. Mutta jos rakastamme itsemme, rakkaus meissä lieventää noiden tekojen seurauksia. Kaikki riippuu ajatusten ja tekojen taustalla olevasta tarkoituksesta. Jos tarkoituksemme on olla rakastava, olla ystävällinen, kiltti ja huolehtivainen sekä muita että itseämme kohtaan, maailmankaikkeuden luomisvoima vapautuu ja asioita alkaa tapahtua. Luottamalla rakkaudessa olevaan voimaan nopeutamme hyvän maailman toteutumista. On myös tärkeää, että teemme sitä, mistä nautimme, ja että meillä on hauskaa. Kun keskustelemme jonkun kanssa ja välillämme on lämpöä, muodostuu ikään kuin kaksi valonsädettä. Ja mitä enemmän olemme tekemisissä toistemme kanssa, sitä voimakkaammaksi yhteenkuuluvuuden tunne kasvaa. Olemme osa samaa tietoisuutta. Meillä kummallakin on kuitenkin vapaus tehdä mitä haluamme. Olemme kaikki ikään kuin tutkimusmatkailijoita, joilla on tehtävänä saada mahdollisimman paljon kokemuksia. Voimme tehdä sen haluamallamme tavalla. Saamme kuitenkin itse kantaa omien valintojemme seuraukset. Mutta koti on aina olemassa. Voimme aina painaa kotinappia. Olin onneni kukkuloilla, sillä kaikki minulle annettu tieto oli niin mielenkiintoista. Kaikki oli niin älykästä ja loogista. Ja meillä oli niin hauskaa.
Kun nauroimme, tuntui kuin olisimme sulautuneet yhteen. Rakkauden jälkeen seuraavaksi tärkein asia siellä onkin huumori, nauru. Siellä naurettiin, hulluteltiin ja leikittiin. Siellä oli huumoria kaikilla tasoilla. Ja täällä ilo ja nauru ovat muistutuksia kodistamme. Olin siis täydellisen onnellinen ja iloinen, kun kumppanini sanoi yhtäkkiä: "Sinun tulee mennä takaisin. Tulet olemaan terve." En ymmärtänyt lainkaan, mitä hän tarkoitti. Terve mistä? Takaisin minne? Ja samassa minut imaistiin eräänlaista elastista hihnaa pitkin, valon nopeutta suuremmalla vauhdilla takaisin sänkyyni. Seuraavaksi huomasin makavani sängyssä, joten olin ilmeisesti kellahtunut pois istuma-asennostani. Tunsin itseni maailman onnellisimmaksi ihmiseksi. Koko ruumini rätisi. Olin kuin oranssi, kimalteleva ja rätisevä pallo. Tunsin yhä olevani enemmän siellä kuin täällä, ja olin niin onnellinen siitä, että kaikki tulisi järjestymään. Minulla ei ollut aavistustakaan, kuinka kauan olin ollut poissa, enkä tiedä, mikä sai sydämeni taas sykkimään. Ehkä kumppanini sai sen aikaan. Makasin hetken vaivattomasti hengittäen, mitä en ollut kyennyt tekemään moneen vuoteen. Sitten joksin onnellisessa ekstaasissa vaimoni luo ja sanoin: "Kaikki järjestyy." Hän ei ymmärtänyt, mistä puhuin. Aloin kertoa hänelle, mitä minulle oli tapahtunut, mutta ehdin vain kohtaan, jossa sydämeni pysähtyi, kun hän keskeytti minut ja huudahti säikähtyneenä: "Mitä?" Yritin selittää hänelle, että olin kokenut jotain fantastista, mutta en saanut sanoja ulos suustani, joten en tietenkään kuulostanut normaalilta. Kuinka aivan toisenlaista todellisuutta pystyy kuvaamaan? Tämä maailma on kuin 60-luvun mustavalkoinen televisio, ja tuo maailma oli 4 miljoonan megabitin digi-TV. Kaikki siellä oli niin terävää ja kirkasta, niin elävää. Kun siellä ohitin kukan, se kääntyi minua kohti ja tunsin olevani yhteydessä siihen. Se oli kuin suoraan Disneyn Vaiana-elokuvasta ja kuulostaa tietenkin täydeltä huuhaalta. Aina kun yritin kertoa kokemuksestani ihmisille, aloin itkeä liikutuksesta. Yritin kertoa, kuinka mahtavaa se oli ollut, mutta he luulivat, että olin surullinen siksi, että sydämeni oli pysähtynyt. Olin kuin pieni lapsi, joka osaa vain muutaman sanan, eivätkä muut tietenkään voineet ymmärtää, mitä tarkoitin. Tähän maailmaan takaisin sopeutuminen oli todella vaikeaa. Kaipasin kotiin ja tunsin syyllisyyttä siitä, sillä tunsin, että petin perheeni. Enkä ollut tuolloin mitenkään positiivinen ihminen. Olin vihainen, masentunut ja katkera. En kuitenkaan tuntenut itseäni yksinäiseksi, sillä tunsin yhä olevani yhtä koko maailmankaikkeuden kanssa. Huono puoli siinä, että olemme yhteydessä kaikkeen ja kaikkiin, on se, että se koskee myös niitä, joista emme pidä. Koti kuuluu kuitenkin kaikille. Siellä kaikki ovat rakastettuja. Kaikissa meissä on kaunis, jumalallinen ydin. Täällä me asumme kuitenkin petoeläimen sisällä, jolla on hyvin primitiiviset vietit. Noiden viettien vietäväksi antautuminen ei ole rakkautta. Kokemukseni jälkiseurauksena pystyin tuntemaan, mitä toiset ajattelivat ja mitä heille oli tapahtunut. Olihan minulla yhä yhteys kaikkeen olevaan. Luulin niitä kuitenkin omiksi ajatuksikseni ja puhuin niistä asiakkailleni. Sanani osuivat kuitenkin vähän liian nappiin. Asiakkaani kokivat pelottavana sen, että sanoin ääneen jotain, mitä he olivat juuri ajatelleet. Tunsin itseni täysin sekopäiseksi ja liika tieto alkoi tuntua raskaalta, joten lopulta en sanonut mitään. Silloin jatkuvasti lisääntyvä tieto alkoi kasaantua pääni sisälle. Kesti jonkin aikaa ennen kuin opin suojaamaan itseäni. Kuolemanria kokemuksia tutkineet ovat todenneet,
että kokemuksen integroituminen ihmisen elämään vie keskimäärin 7-10 vuotta. Vasta sitten hän voi alkaa kertoa siitä. Olen melko hidas, joten minulta meni melkein päivälleen 10 vuotta. Lokakuussa 2024 sain oikeaan jalkaan massiivisen veritulpan ja jouduin sairaalaan. Olin aika järkyttynyt, sillä rajakokemuksen jälkeen olin ollut täysin terve. Kello 4 aamuyöstä kumppaninani ollut valo-olento herätti minut ja sanoi: "Luuletko, että sinulla on loputtomasti aikaa? Sinun on parasta alkaa heti kertomaan, mitä koit." Minulla oli suuri aarre, mutta olin pitänyt sen itselläni. Nyt minun tehtäväni oli jakaa se muiden kanssa. Oli kuin olisin tuona hetkenä saanut jonkinlaisen avainkoodin aivoihini, sillä sen koomin minulla ei ole ollut minkäänlaisia vaikeuksia kertoa kokemuksestani. Oikeat sanat löytyivät helposti, enkä voinut ymmärtää, miksi en ollut löytänyt niitä aikaisemmin. Nyt on kuin krypteerattuja tiedostoja avautuisi koko ajan mielessäni. Kuolemanrajakokemuksilla on pitkään naureskeltu ja niitä on pidetty harhoina. Nyt ihmiset alkavat olla avoimia niille. Uskonkin, että useimmilla ihmisillä on jonkinlainen, vaikka vain hyvin hämärä, muistikuva tuosta maailmasta, joka on kotimme, ja siitä, mitä oikeastaan olemme. Toivon, että tuosta toisesta maailmasta kertominen antaa ihmisille toivoa nykyisessä maailmantilanteessa, jossa tapahtuu paljon negatiivisia asioita. Olemme nyt taitekohdassa. Tiedämme, että olemme itse aiheuttaneet oman tilanteemme ja että voimme valita toisen tien. Elämä voi olla hyvin vaikeaa. Ajan tuolta puolelta katsottuna ihmiselämä kestää kuitenkin vain sekunnin, ja sitten olet taas kotona. Tuo toinen todellisuus ei ole kuitenkaan kaukana. Se ei ole jossain muualla, vaan se on täällä, sisällämme. Voimme saada yhteyden siihen, kun hiljennymme. Ihmiset pelkäävät kuolemaa, mutta jo pelkästään kuolemanrajakokemuksista kuuleminen voi vähentää tuota pelkoa. Se voi saada aikaan muutoksen ihmisen elämässä. Kun et enää pelkää kuolemaa, elämästä tulee paljon hauskempaa. Uskallat olla rohkea. Uskallat tehdä asioita. Olen yhä sama ihminen kuin ennen rajakokemustani, mutta tiedän, että minussa on toinenkin puoli. Nyt päämääräni on auttaa toisia, jos voin. Olen tänään ikään kuin parempi versio itsestäni. En ole koskaan yksin. Tiedän, että kaiken ydin, luomisvoima, Jumala tai valo, miksi sitä haluat kutsuakaan, on aina kiinnostunut kaikesta, minkä hän on luonut. Ja minulla on yhteys kumppaninani olleeseen valo-olentoon. Tiedän nyt, kuka hän on, mutta hän haluaa pysyä nimettömänä, jotta muutkin voisivat samaistua tarinaani. Jokaisella on oma, yksilöllinen yhteytensä universaaliin tietoisuuteen. Ja jokainen kohtaa kodissamme juuri sen, joka puhuttelee häntä, ja jonka hän tarvitsee eheytyäkseen ja muuttuakseen. Sen, minkä tiedän varmasti, on tämä. Kotiin tullessamme emme saa kehuja siitä, mihin olemme täällä uskoneet, vaan siitä, mitä olemme täällä tehneet. Miten olemme rakastaneet itseämme ja lähimmäisiämme. Miten olemme kohdelleet itseämme sekä kaikkia eläviä olentoja planeetallamme.